Tervetuloa kanavalle. Keskustellaan tässä pikkaisen tilanteesta Sanna Marin ja varsinkin Sanna Marinin NATO-lausunnoista, joka vähän ryöpsähti tuolla Reutersin jutussa liikkeelle ja on aiheuttanut melkomoista hämmennystä. Oletko sä, Petteri, kuullut tällaisesta? Are you listening? Damn. En oikeastaan ole ehkä ohi mennä, mitä sä oot mua nyt tässä selventänyt, mutta sanotaanko näin, että ei mua oikein yllätä enää yhtään, että Sanna Marin aiheuttaa hämmennystä. Totta, joo. Joo, siis otsikoissahan puhutaan siitä, että Sanna Marin veti maton presidentti Sauli Niinistön jalkojen alta. Toisaalta hän myöskin paljasti kortit Putinille, mikä on tosi paha juttu. Eli hänhän sanoi, että minun vahtivuorollani, eli hänen pääministeri aikana ei tule Suomi liittymään NATOon. Näinhän asia voi olla, mutta ei sitä saa mennä sanomaan. Sä ilmaisit sen periaatteessa kaikille, kavereille ja vihollisille. Kyllä, juuri näin. Että ei tämmöistä, ja tässä on semmoinen homma, että niin varmasti kaikki tietää sen, että mä oon NATO-myönteinen ja voin selittää näitä asioita, että miksi näin on. Mutta ei sellaista asiaa saa tällaisessa maailman tilanteessa, jossa Ukraina on uhattuna Valko-Venäjän suunnasta pohjoisesta Venäjän taholta ja samoin idästä. Eli siellä on 100 000 venäläissotilasta ja tuolla pohjoisessa on lisää niitä ja hurjat kalustot ja muuta tämmöistä. Ja nyt jää nähtäväksi sitten, että päästäänkö tästä poliittisiin ratkaisuihin tai ei. Mutta tällaisia lausuntoja ei oikeasti pääministeri saa mennä edes vahingossa lipsauttamaan. Mun mielestä se oli suuri moka. Niin onhan se nyt silleen, että se, että keskustelet jonkun kanssa ilman julkisuutta, mutta sitten kun tuommoinen pääsee ihmisten tietoisuuteen, niin onhan se sitten vähän silleen, että ei tässä ketään ole mihinkään liittyväs niin kauan kuin sä oot meidän pääministeri. Kyllä, kyllä, joo, ja tämä varmasti liittyy, siis tässähän, siis mihin tämä tausta liittyy, on se, että Sanna Marin halusi antaa signaalin omille äänestäjilleen, joista hirvittävän suuri osa on NATO-vastaisia, ja nyt kun tulee aluevaalit tuossa sunnuntaina, niin, tai sitten jos joku katsoo tätä vähän myöhemmin, niin on ollut sunnuntaina, niin siihenhän tämä koko homma tähtäisi, ja se on todella anteeksi antamatonta. Vielä ei ole anteeksi pyydelty sitä asiaa, mutta yksi tämmöinen hieno lausunto oli, että se Mäntyniemen ja presidentin asunnon välinen jäätikkö on tai vesi on nyt lopullisesti jäässä ja jäätynyt noin niin kuin henkisesti ja muuten tällainen. Pakko kyllä sanoa, että se on niin kuin mun mielestä ihan ylipäätänsä, niin presidenttihän on siellä kakkonen pääministeriin verrattuna, vaikka niin kuin mun mielestä se pitäisi olla vaan niin, että presidentti on se, niin kuin sä oot se Suomen johtaja ja sä teet myös ne päätökset, että sitten on joku tämmöinen pääministeri, ketä kuitenkin sillä on enemmän päätösvaltaa. Joo, siis joo, nimenomaan joo, päätösvalta on, mutta ulkopolitiikassa presidentti Niinistöllä on edelleenkin se valta. Eli hänen kanssaan pitäisi konsultoida tämmöisiä asioita ja nythän presidentti Niinistö on käynyt keskusteluita ihan hiljakkoin Putinin kanssa tästä Ukrainan tilanteesta, Bidenin kanssa ja sitten myöskin Ranskan pääministerin kanssa. Ja sitten myöskin, muistaakseni taitaa olla Ukrainankin johdon kanssa ja myöskin ulkoministeri Haavisto on käynyt näitä keskusteluita. Että kyllä meillä hyvät keskustelusuhteet sinällään on, mutta nyt se Putinin nämä hullut lausunnot siitä, että NATO ei saa laajentua ja NATOn pitäisi vetää kaikki joukot pois entisistä näistä Itäblokin maista, eli Latvia, Viro, Liettua, Puola ja niin edelleen, jotka liittyvät tuossa 1997, kunhan se nyt oli kieppeillä. Mm. Joskus sen jälkeen liittyvät kuitenkin, niin Putinhan haluaa, että rajat vedetään niin kuin uusiksi. Ja Putin haluaa Suomen omaan etupiiriinsä, mutta se on kukkua ikimaailmassa. Suomi ei siihen lähde, vaikka meillä on täällä näitä trolleja ja agitaattoreita, jotka yrittää kauheasti selittää sitä, että millä tavalla se olisi hyvä asia. En mä sano, että hyvät suhteet täytyy Venäjään olla,
kauppasuhteet ja niin edelleen, mutta emme saada antaa niin kuin tämmöisiä valtuuksia. Ei Kremli eikä Putin päätä siitä, että mitä Suomi tekee, liittyykö NATOon tai ei. Niin ei pidä antaa pikkurille muuten, jos se vie koko käden. Juuri näin, kyllä. Ja niin kuin presidentti Niinistö on sanonut, että kasakka ottaa sen, jos kasakka saa jotain irti, niin se vie sen mennessään. Eli se on juuri tämmöinen systeemi, että Venäjä, vaikka onkin sotilaallisesti suuri valta, niin on muuten niin kuin taloudellisesti pieni valta. Ja Putin haluaa tukea omaa ekoaan ja omaa niin kuin tekemistään sillä, että lähtee uhittelemaan sodan kanssa. Ja saattaa muuten hyökätäkin sinne Ukrainaan, mutta sen jälkeen tapahtuu kaikenlaisia. Tällaista tällä kertaa. Tällä kertaa, ja palataan asioihin ja pistäköhän kanavaa tilaukseen ja kommentoikaa ihmeessä alle, että oliko tämä iso lipsaus vai pieni lipsaus ja oliko se järkevää noin kaiken kaikkiaan ja mitä te olette mieltä NATOsta noin kaiken kaikkiaan. Palataan uusiin aiheisiin jossain vaiheessa ja kiitoksia Petteri, että tulit kanavalle keskustelemaan. Kiitoksia. Kiitos ja moi. Morjens.